Hyvää päivää InterStvn katsojat. Puhutaan tällä videolla Anko Sauli Vilenin kanssa sijoituspalveluyhtiöstä. Mennään alkuvuotta läpi, sillä vuosihan on ollut oikein vuoristorataa kerrassaan. Sauli, aloitaas tuosta ensimmäisestä vuosipuoliskosta. Hirveä ralli vuoden ensimmäisenä kuukausina ja sitten täydessä silmänräpäyksessä kaikki sulaa. Joo, ollut niin kuin sanot vuoristorata, se on aika hyvä kuvaus. Siis alkuvuosi lähti, yhtiöt oli historiallisen hyvässä tuloskunnossa, alkuvuosi myynti vetää kuin häkää ja kaikki menee hyvin. Ja, no sitten korona ja matto jalkojen alta ja romahdus missä ja sen jälkeen taas tämä elpyminen, mikä on yllättänyt kaikki. Voin ihan rehellisesti sanoa, että on yllättänyt toki ittenikin, mutta yllättänyt kyllä oikeastaan kaikki myös seuraamani yhtiöt. Ei kukaan ei odottanut näin ripeää elpymistä, kyllä kaikki oli varautunut tämmöiseen jonkinlaiseen jääkauteen, varmaan finanssikriisistä muistoina vielä. Niin. Mutta ei, siis mitä tämä on tarkoittanut yhtiöille, niin tämä koronasta selvitään säikähdyksellä käytännössä. Mm. Se tuloskuoppa jäi tosi pieneksi. Ensimmäisen kvartaalin tulokset oli ihan ok, se juuri niihin vaikuttanut. Toisen kvartaalin tuloksiin se vaikutti jonkin verran, mutta nyt lähdetään joku tälle kolmannelle kvartaalille paljon paremmista asemista, jolloin tavallaan siitä tulee vähän yhtiökohtaisesti, joillekin voi tulla sijoitustuottojen kautta vähän isompaa hittiä, mutta joka tapauksessa se vaikutus jää tosi pieneksi. Jos mietitään, että asiakkaatkin alkaa hiljalleen aktivoitumaan, sen lisäksi, että omaisuusarvot on mennyt niin kuin vahvasti ylöspäin takaisin ja elpynyt käytännössä täysin, niin nyt myös asiakkaat alkaa pikkuhiljaa taas aktivoitumaan. Tähän asti asiakkaat on ollut aika passiivisia. Ne ei oikein kriisissä ne lamaantu, ne ei oikein uskaltanut tehdä eikä halunnut tehdä mitään, oli vähän ehkä shokissa. Sitten se elpymisestäkin oli shokissa käytännössä ja ei oikein tehnyt mitään. Mutta nyt me nähdään pikkuhiljaa myös asiakkaat, sekä niin kuin ammattimaiset että yksityissijoittajat. Vaikka nyt rahastoraportista nähdään, niin alkaa vihdoin rahastoihin virtaa taas rahaa takaisin. Että palataan myös enemmän ja vähemmän normaaliin siinä mielessä. Että niin kuin ei, syklinen sektori, niin hämmästyttävän pienillä kolhuilla. No mikä tämän koronan vaikutus lopulta tulee edes sitten olemaan, kun me katsotaan myöhemmin vaikka muutaman vuoden päästä? No eihän siis mietitään niin kuin ihan oikeasti isoa kuvaa, niin eihän siis sulle tulee se, sä menetät tulosta niin kuin puolen vuoden aikana jonkin verran, mutta jos niin kuin mietitään nyt tälleen, vaikka nyt firman arvo on sen tulevien kassavertojen nettonykyarvo, niin muuttuuko ne kassaverot kovin dramaattisesti? Ei, sulla on leikattu sitä puolen vuoden aikana niitä jonkin verran, mutta se vaikutus jää tosi pieneksi. Mutta totta kai se vaikutus, mikä toki on, että kyllähän tämmöinen kriisi aina testaa yhtiöitä ja testaa niitä tuotteita. Tämä Warren Buffettin kuuluisa lause, että kun aalto menee pois, nähdään kuka ui alasti, niin se jossain määrin myös pätee tässä siinä mielessä, että kyllähän tämmöinen kriisi aina, miten laadukkaita ne sun hyvät tuotteet jatkaa performoista, jos sulla onkin huonoja tuotteita, sulla on jotain, ei nyt, vähän niin kuin semmoisia piiloriskejä siellä, ne tuppaa tulemaan esiin tässä. Ja sitten taas asiakkaat reagoi niihin, että sinänsä jos sulla, toki se varmasti vahvistaa sitä, että jos sulla on hyviä tuotteita, niin niiden myynti on entistä helpompaa jatkossa. Jos sulla on huonoja tuotteita, niin niiden myynti on varmasti entistä vaikeampaa. Et ehkä se vahvistaa näitä tiettyjä toimialan trendejä ja toki myös niin kuin esimerkiksi vaihtoehtoisiin sijoituksiin siirtymistä, niin se on selvää, että tämä vahvistaa sitä entisestään. Mitä vielä ennen kuin mennään tähän vaihtoehtoisiin sijoituksiin, niistä tullaan puhumaan videon loppupuolella, niin jos yritetään erotella jyviä ja akanoita sektorilta, niin mitä me sieltä löydettäisiin? No kyllähän sieltä niin kuin voittajien puolelta niin kaksi nimeä on aika helppo nostaa. Titaniumi ihan, ei titaniumin luvuissa, et se löydä koronaa sieltä, koska sitä ei ole siellä käytännössä. Se oli titaniumilta ihan valtavan hyvä alkuvuosi. EQ toinen. Ei ole sattumaa, että molemmat käytännössä puhtaita vaihtoehtoisia omaisuusluokkiin nojaavia. Molemmilla se perinteisen varahoidon rooli pieni, molemmilla tämmöisen transaktiopalkkion rooli pieni. Ihan selkeitä voittajia molemmat. Semmoisia niin kuin me isoja häviäjiä ei ole, mutta jos mietitään siellä, niin totta kai siis meillä kyllähän tämä korona iski niin kuin EABlle huonoon paikkaan. Siinä se heidän operatiivinen kehitys on ollut itse asiassa ihan hyvä, mutta totta kai tämä korona tuli niin kuin täysin väärään aikaan heille. Mutta sinänsä en mä laittaisi heitä sinne niin kuin toiseenkaan negatiivisen, että he on aika neutraali. Taaleri kanssa neutraali. Capmanilla tulos on huono, mutta se perustuu sijoitustuottojen romahdukseen käytännössä, mikä on, se operatiivisesti menee niin kuin pitää. Mun on sen toiselle puolelle aika vaikea laittaa ketään, koska tämä kesti ehkä liian vähän aikaa tämä kriisi. Tämä olisi pitänyt kestää pidempään, niin sitten ne jyvät olisi todellisuudessa erottunut akanoista. Nyt, niin kuin, nyt siitä ei niin kuin tavallaan kukaan tippunut selkeästi kyydistä, koska pitää muistaa, että jos tämmöinen kriisi oikeasti jatkuisi
pidempään, niin sitten se alkaa johtaa siihen, että sitten ne tuotteet, sitten niitä koetellaan vielä kovemmin. Sitten luultavasti asiakkaat alkaa etsimään vaihtoehtoja, kun ne pettyy, kun sä oot isosti miinuksella siellä ja uusi myynti on entistä takkusempaa ja se alkaa, niin kun ne asiat alkaa kumuloitumaan, niin siinä se olisi ollut brutaalimpi se jako, ne heikommat, mutta nyt sitä ei tapahtunut. Mutta noin kaksi nimeä on helppo nostaa esiin niin kuin selkeänä voittajana ihan. Kummastakaan ei löydä koronaa numeroista. Mutta kun tämä kriisi nyt jää näin lyhyeksi, niin nähtiinkö me oikeastaan sitä, että kekkäyhtiö pystyisi suoriutumaan erinomaisesti huonossa tilanteessa? No, lyhyt vastaus, niin ei me todellisuudessa nähty sitä. Niin. Kyllähän se näytti silloin siis tosi synkältä silloin huhtikuussa ja näin, mutta sitten se kuoppa jäi niin lyhyeksi yksinkertaisesti. Eihän se näillä, niin kuin näillä kaikista syklisimmilläkin yhtiöillä joku... Varmaan niin kuin meidän, just niin kuin Evli on varmaan niin kuin siinä mielessä yksi syklisimpiä, että kun Evli nojaa siihen perinteiseen varainhoitoon niin paljon, niin Evlin toinen kvartaali oli jo oikeasti aika hyvä itse asiassa. Eikä se ensimmäinenkään niin hirveän huono ollut. No, vaikka pankkitoiminkin. Joo, no, Evlillä on se pankkitoiminta toki niin pieni, että sieltä tuli ne pankin ne taseesta tuli pikkusen miinusta, mutta se, ei niin kuin, se varainhoidon puoli just meni edelleen tosi hyvin. Ne ei me nähty, ei me oikeasti päästy sitä kunnolla näkemään vielä. Millaisia askelmerkin tästä sitten mennään ensi vuoteen? Viime vuosihan oli erittäin hyvä koko sektorilta. Nyt oli. Tulee pieni hikka, mutta mitä ensi vuosi? Jos markkina kestää, niin tulee erittäin hyvä vuosi. Kyllä me ennustetaan lähtökohtaisesti ihan kovaakin tuloskasvua. Eli tämä jää niin puhtaasti välivuodeksi käytetään. Ja kaikille ei edes jää välivuodeksi. Meillä osa pystyy tekemään käytännössä all-time high tulokset tänä vuonna, mikä on aika niin kuin hurjaa. Mutta jos me mietitään vielä tulevaisuutta tavallaan, niin kyllähän yksi asia, mihin tämä vaikuttaa, on totta kai noin vaihtoehtoiset sijoitustuotteet. Kyllähän niin kuin tämä, meillä on entistä vahvemmin, me ollaan lukittauduttu tähän nollakorkomaailmaan, nyt myös Yhdysvallat, mikä on kuitenkin se rahoitusmarkkina ja korkomarkkinan selkäranka, niin siellä on vedetty korot nollaan. Se on selvä, että korkotuottoja entistä vaikeampi saada, on pakko löytää vaihtoehtoja, siksi nämä vaihtoehtoiset sijoitusluokat. Ja sitten myös samaan aikaan osakepuolella, niin edelleen sijoittajat on aika varovaisia, arvostustasot on korkeat, vähän pelottaa, eli ehkä mieluummin etittäisiin jotain muuta. Eli tämä vaihtoehtoiset tulee olemaan se sektori, mikä kasvaa edelleen entistä voimakkaammin kasvaa. Mä uskon, että se kiihdyttää sitä murrosta entisestään. Se on oikeastaan ihan, niin kuin, se on ihan keskeinen. Ja tuohon liittyen, niin toki me niin kuin toinen, mikä, jos mietitään niin kuin vielä yhtiöitä, niin me nyt aletaan näkemään, että kyllähän ne hyvät, varsinkin, perinteisessä varahoidossa kaikki tuotteet on käytännössä elpynyt. Siinä, niin kuin, siellä niin kuin se niin sanotusti tummempikin helmi loistaa tällä hetkellä. Siis sille, että niin kuin, sun rahasto on ollut pakko performoida aika hyvin tässä, kun kaikki omaisuusarvot nousee. Mutta tuolla vaihtoehtoisella puolella se ei itse asiassa ole näin. Että kyllä siellä niin kuin, nyt punnitaan tuotteita ihan tosissaan siinä mielessä. Ja se, että ne, kenellä edelleen, mä aikaisemmin sanoisin, mutta ne, kenellä on niin kuin hyviä vaihtoehtoisia tuotteita, niin niille tämä tarjoaa vaan lisää vetoapua. Ja... Niin tarkoitatko nyt, että niiden vaihtoehtoisten tuotteiden performointi tulee vasta näkemään tulevaisuudessa tarkemmin? No me pikkuhiljaa nähdään sitä, mutta kyllähän on selvää, että kyllä tämä tulee aiheuttamaan tiettyihin tuotteisiin niin kuin pysyviäkin muutoksia siellä. Kyllähän tämä vaikuttaa. Siis nyt nähdään tavallaan, miten kun on epälikvidejä tuotteita, niin se arvonmääritys ei mene ihan... Se epälikvidi idea onkin, että se ei ihan päivittäin näy siinä, niin ne vasta näkyy, että miten hyvin ne salkut on rakennettu, miten ne on rakennettu vastaamaan tätä muuttuvaa ympäristöä. Siis se on ihan, että esimerkkinä nyt siis, jos puhutaan jostain vaikka liikekiinteistörahastoista, mitkä on niin kuin melkoisessa myllerryksessä tämän koron, tämä tulee aiheuttaa fundamentaalisia muutoksia. Ne salkut, mitkä on hyvin rakennettu siellä, ne pärjää varmasti jatkossakin. Mutta armias, kun sulla on rakennettu vähän huonosti salkku, sinne on räiskitty vähän keskinkertaisia kohteita sieltä sun täältä, vähän huonoilla ehdoilla, niiden kanssa niille tulee olemaan vaikeaa. Ja nämä, niin kuin sanoit, nämä näkyy vasta viiveellä, ne ei näy vielä, ne tulee näkymään tulevissa tuotoissa pikkuhiljaa. Yhtä lailla niin kuin vaikka private equityssä, millaisia pääomasijoitussalkkuja sä oot rakentanut? Onko sulla siellä voittajayhtiöitä vai ei voittajia tässä? Ja tämä, niin kuin, managerien kyvykkyys nousee entistä enemmän esiin. Ja edelleen hyvät managerit, kello hyviä tuotteita, niin näkymä on entistä parempi. Ja vastaavasti ne managerit, kenen tuotteet on huonoja, niin ne kyllä tulee tässä siinä määrin esiin.
Mutta toi on edelleen se keskeinen, toi on se, ja ei ole sattumaa, että käytännössä kaikilla, ketä me seurataan, niin vaihtoehtoiset sijoitustuotteet on enemmän ja vähemmän strategian keihään kärkenä. Mm. Ainakin viime vuosina tulleet sitten, jos ei ole aikaisemmin olleet. Joo, sanotaan, että viimeisetkin on lähtenyt resiinalla tai junan perässä sitten liikkeeseen. Mutta kyllä kaikki on nykyään siinä niin kuin niillä kiskoilla menossa, joko junassa tai ottamassa sitä kiinni. No mitkä yhtiöt oikeastaan on parhaimmassa asemassa, jotka on tulleet sinne junaan hyvissä ajoin? No kyllähän siis totta kai, siis jos mietitään, niin no Titanium ja Aegon sinänsä helpot sanoo, joo, niillä molemmilla on toki haasteena se, että Titaniumilla on haasteena se, että heillä on vaan se yksi tuote, heillä on siihen liittyvä riski totta kai aina olemassa. Siitä on by the way pakko, se on meidän foorumilla erinomaista keskustelua, kannattaa Titaniumista kiinnostuneen lukea sieltä. Aegolla on tämä liikekiinteistörahasto tosi iso, ja se liikekiinteistörahasto, vaikka he on niinku erinomainen manageri, niin totta kai sen kiinteistörahaston yllä on aina tähän liittyen niin se liikekiinteistö, kun siihen koko sektoriin on tummia pilviä, ja se uhkaa nakertaa heidän tuloskasvua, mutta he on sinänsä hyvin, toki hyvin positioitunut. Sitten totta kai CapMan on ihan selvä. CapMan on jopa, mä uskon, että CapMan on jopa parhaiten positioitunut, koska heillä on niin puhdas tarjonta, pelkästään tänne vaihtoehtoisiin keskittyvä tarjonta. Ja se, että nyt on tärkeää myös, että jos mietitään, mennään tänne vähän syvemmälle tänne vaihtoehtoisiin, niin sä voit olla joko arvon luoja, eli sä oot itse pääomasijoittajana, sä ostat ne kohteet, sä kehität niitä ja myyt sitten. Tai sä voit olla allokaattori, eli sä allokoit eri kohteisiin sitä rahaa. Ja mä väitän, että se paras hinnoitteluvoima ja paras kilpailukyky tulee siellä ensimmäisessä, eli siellä niin kuin arvonluonnin puolella. Se allokaattorin rooli tulee, siellä tulee todennäköisesti hinnat vähän selvemmin alas. EQ on tästä hybridi, EQ on kiinteistöpuolella arvonluoja selvästi, ja sitten taas niin kuin private equityissä he on allokaattori. Mutta CapMan on käytännössä puhas arvonluoja siinä, eli CapMan on ehkä parhaiten positioitunut. Taaleri olisi hyvin positioitunut, jos he saisi hommia kuntoon niin sanotusti. Heillä on sinänsä hyvä positio, oikeinkin hyvä itse asiassa. Hmm. Sitten oikeastaan ei meillä oikeastaan kukaan ole niin kuin erityisen huonosti näistä. Ehkä EAB on eniten todistettavaa edelleen, koska heillä on ehkä sekavin se tuotetarjota. Heillä on edelleen heillä on eniten näytettävää siellä vielä. Mutta kyllä meillä kaikki niin kuin on ihan... Kyllä me isompaa valittamista oikeastaan kenenkään strategiasta. Kyllä kaikkien strategiat mun mielestä pääsääntöisesti on oikeita tässä. Toki jo se, että joillain on ihan hirveä etu siitä, että ne on lähtenyt tähän niin paljon aikaisemmin. Tämähän on yhä vaikeampi tulla myöhemmin mukaan. Ehkä sen mä voin sanoa, että Aktialta mä ehkä toivoisin pikkusen vahvempaa niin aggressiivisempaa liikehdintää tähän suuntaan myös. Mun mielestä se olisi Aktialle, niin se sopisi hyvin, että he ottaisivat aggressiivisempaa tähän. Mä en periaatteessa yllätys, jos he etsivät yritysostoja myös tällä suunnalla. Se sopisi heille tosi hyvin. Niin ja tässä pienempiä yritysostoja on nähty siis alalla, mutta edelleen odottaa sellaista isompaa liikettä. Niin, no siis kyllähän se edelleen mä oon sanonut, että tänne maahan mahtuisi oikeinkin hyvin semmoinen yksi iso peluri, mikä oikeasti sitten niin olisi se johtava, se siinä oikeasti vallillassa niin kuin Vallilassa vavistaisi, niin sanotusti, kun semmoinen peluri tulisi. Ja no, näitä on nyt palloteltu ennenkin videoilla, mutta siis tuosta saisi erinomaisia pari valivaljekkoja. EGU, CapMan, miksei EGU, eli periaatteessa Taaleri, CapMan olisi ihan erinomainen yhtälö. Tuossa saisi monia, ja siitä tulisi semmoinen sit niinku miljardiluokan varainhoito. Market cap lähentelisi miljardia. Heidän hallinnon varallisuus olisi niinku helposti viisinumeroinen luku käytännössä. Olisi yli 10 miljardia. Se olisi semmoinen niin sanottu powerhouse. Siinä on paperilla paljon järkeä. Mä uskon, että siinä olisi ihan niinku käytännössä todella paljon järkeä. Mä edelleen uskon, että tulee muutaman vuoden aikana, he tullaan näkemään tämmöinen käytännössä. Mutta, niin. Mikä tässä oikein jarruttaa sitten? Hintavissio, ettei pääse sopua vaan hinnasta. Kyllähän tämä toimiala pitää huomioida, että täällä on melkein kaikissa firmoissa vahvat henkilöomistajat tausta. Eli kyllä siellä niin kuin sitten helposti näissä tilanteissa voi olla se, että on eri näkemykset just niin kuin valuaatioista, mikä on, jos kaikki haluaa tehdä hyvän diilin, niin se ei ole aina niin helppoa. Sitten toki niin kuin varmasti jossain tapauksessa mennään ihan niin kuin henkilökemiatasolle, että menee vähän semmoiseen sitten, voi mennä semmoiseen tuolileikkiin vähän, että minä haluan sitten ton paikan ja minä tätä. Se voi mennä semmoiseen myös jossain. Pitää muistaa, että tämä on siis liikuttavan pieni toimiala. Täällä on oikeasti kaikki on tuossa samalla kadulla käytännössä, Aleksterin kadulla. Kaikki tuntee toisensa, kaikki kilpailee samoista asiakkaista, samoista osaajista, karkeasti samoilla tuotteilla, joskus leikkisit sanon näin. Mm. Et siinä mielessä niin, nämä ihmiset on ollut pitkään täällä toimialalla, että siinä mielessä niin, voi olla tämmöistä pikkumaista syytä, mutta voi olla myös sit, käytännön syy on sit ihan se, että se valuaatio on varmasti se keskeisin. Siellä kyllä niin kuin paperilla nämä synergiat nyt tunnistaa jokainen käytännössä. Mutta edelleen, kyllä se mä uskon, että järki voittaa tässäkin.
jäädään katsomaan, voittaako se järki. Me lopetetaan video tähän. Kiitti Sauli kommenteista. Tässä vaiheessa toivotellaan kaikille hyvää torstaipäivän jatkoa. Muistakaa lukea analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.